Keisari, pahoittelen häiriötä, mutta suosittelisin teitä harkitsemaan vielä kerran. Tutkijoiden mukaan suunnitelmanne on yhtä venäläistä rulettia. Tietomme Matoröörin kaltaisista ilmiöistä ovat parhaimmillaankin teoreettisia, mutta varmaa on sen aiheuttamien häiriöiden jatkuva paheneminen. No sehän oli uutinen. Voiko tosta ajaa läpi? Laskennallinen kieroutumispaine Matoröörissä on useita teraparsec-sekunteja. Aluksiamme ei ole suunniteltu tällaisiin olosuhteisiin. Eli sulla ei ole hajuakaan. Saakeli soiko. Ihmiset ei osaa kun natista vastaan koko ajan. Koittais itse välillä olla munasemassakin. Ei se nyt kauhean helppoa oo, kun joutuu päättämään kaikista maailman asioista itse. Välillä kyllä tuntuukin siltä, että mopo olisi karannut käsistä pahemman kerran. Tää koko sotku alkoi 8 vuotta sitten. Mun alus tuhoutui. Ja mä jämähdin menneisyyteen näsäviisaan robotin ja haisevan klingooni-psykopaatin kanssa. Me hajannuttiin omille teillemme ja sulauduttiin paikalliseen väestöön, ettei historian kulku vaan häiriintyisi. Tavallisen ihmisen elämä ei kuitenkaan ollut mitään herkkua. Oikeastaan ainoa hyvä juttu oli purilaiset. Tupla cheddarilla. Hai. Mä oon muuten kapteeni Pirk. Aha. Mä oon tulevaisuudesta. Hei, mun sädepyssykin. Hei please, toi on ihan selkeä supersoukkari. No ei joo. Käsituikutin tää on. Tyymä. Selvä. Hei, mä soitan infolle. Mulla on täällä kommunikaattorikin. Se voi todistaa, että mä oon oikeesti se mikä mä oon. Joo, ei tarvii vaivautua. Anajalla on viimeinen kerta, kun et munjat täällä räpläineen perkä, toittunut tää syödä. Mikäs vitun läskipää meihin Pysykä kauempana tai mä ammun! Toihan on vittu supersoukki. Helvetin pääsi! Tää käsi tuikutin! Nyt alkaa muuten sattua, saatana! Voi olla, että kohta rupee sua Ei olla muuten patterit loppu! Hei, Jepen grilli. Worfille. Kapteeni, tämäpä mukava yllätys. Teistä ei olekaan kuulunut vähän aikaan. No ei niin kuin info jaksaa koko ajan valittaa sitä aikalinjan häiritsemisestä. Alkaa kyllä riittää tää hötkyily täällä pikkuhiljaa. Samat sanat. Vanha maa ei ole todellakaan barbaarisen maineensa veroinen. Täällä on todella tylsää. Anteeksi syö. Siis 3 saunaa ja 1 lihapiirakka. Me syödään tässä. Hetki voi. Anteeksi syö. En sanota pölvästellä hetkenkään rauhaa. Äläkä sitten okseltele niitä pitkin pihaa. Tää on suljettu. Kuule, mä oon kyllästynyt odottelee. Meidän tarvii tavata pian ja suunnitella tulevaa. Soita infolle ja tavataan vaikka meidän vakiopaikassa huomenna. Selvä homma. Soita välittömästi kun pääsen eroon näistä ääliöistä. Tulee kohta ikkunasta läpi. Perkeleen keltavakka nulikat! Mä käveten suolle pihalle ja penistä makkaraa!
Vulgaarien saapumisen piti muka olla ihmiskunnan uuden kukoistuksen alku. Ne suippokorvat saapu maapallolle melkein vahingossa ja päätyivät sitten roikkumaan rockistara Jeff Cochranein seuraan. Oli kyllä virhe jättää ne sen pirun juopo huostaa. Ja sen jälkeen vulgaarit ei pistänyt enää tikkuakaan ristiin ihmiskunnan eteen. Onneksi mulla oli kuitenkin varasuunnitelma tilanteen pelastamiseksi. Ja siinä Info ja Dwarf sai luvan auttaa. Kapteeni, toivon, että teillä on pätevä syy kutsua meidät koolle. Tämä tapaaminen voi vaurioittaa aikalinjaa entisestään. Itse asiassa on. Vilkaskaas tätä. Vaimot lesboilevat miestensä luvalla. Ei kun siis. Tätä. Tämäpä yllättävä käänne. Koko kansainvälinen avaruushanke lakkautettu. Ei tainnut ihan meidän historiankirjassa noin mennä. Ei. Juuri tänään olisi Kennedyn avaruuskeskuksen pitänyt ilmoittaa antimateriaalireaktorin läpimurrosta. Eli siksi meidän pitääkin tehdä itse jotain asian eteen. Me perustetaan oma P-liitto. Ehdottomainen toiminta on ensimmäisen direktiivin vastaista. Mutta jos me ei tehdä sitä, aikalinja on joka tapauksessa romutettu. No miten muuten me saadaan ihmiskuntaan rauha, yhtenäinen kieli, pakkasen kestävät trikounivormut ja laivasto, jolla puolustautua korkea vastaan? Siis mä P-liiton ainoana kapteenina mä määrään, että me varmistetaan P-liiton syntyminen, keinolla millä hyvänsä. Tulevaisuuden teknologia nykyisten ihmisten hallussa voisi johtaa katastrofiin. No siksi maailma tarvitseekin vahvan johtajan. Niin kuin vaikka mut. Alan keisariksi. Yhden raskaan risteilijän pitäisi riittää tämän maan valloitukseen. Kaikki olisivat armoillamme. Valitettavasti vain meillä ei ole risteilijää. Emme myöskään voi rakentaa sellaista ilman antimateriaalireaktoria, jonka valmistus nykyteknologialla on mahdotonta. Mutta mäpä tiedänkin, mistä saadaan sellainen reaktori. Annas tänne se puoli. Cockbrain, Birk täällä. Ai jaa, terve. Hei, missä se alus on? Alus. Ai niin se Vulgaarien raketti. Me myytiin se jollekin venäläiselle tiedetyypälle ihan helvetin hyvää hintaa. Ja kenelle, häh? Joku Vladimir tai jotain, en mä muista. No missä tää Vladimir asuu? Sanistajan ydinvoimala tai joku semmonen sen käyntikortissa luki. No, kuka helvetti antoi sulle luvan myydä se alus sinne ensinnäkin? Ui, Samat sulle, saat. Saatana narkkari on mennyt myymään sen aluksen Venäjälle! Jumalauta! No mitä ihmettä me nyt tehdään? No lähdetään tietenkin Venäjälle. Onneksi se kadonnut Vulgaarien raketti löytyi yllättävän helposti sieltä venäläiseltä tutkimuslaitokselta. Se oli nimittäin ainut hökötys koko planeetalta, josta löytyisi ne tarvittavat osat mun uuteen lippulaivaan. Asu! Missä se vika on? Missä? Kirottu länsiteknologia! Vladimir, reaktori on ylikuumentunut. Jäähdytysjärjestelmässä on jotain heikkää. Jumalauta! Ja koko ohjausjärjestelmä on taas jumissa. Sergei! Sergei! Missä se Sergei luuhaa? Mitä? Sinähän palvelit aiemmin ydinvoimalassa. Joo, Tsernobylissä. Mitä sitten? Reaktorin jäähdytys mättää, mutta sinähän tunnet nämä vehkeet. Painu reaktorikammioon ja selvitä mikä on vikana. Joo, kiitti. Chernobyl. Miksi sen nimi kuulostaa tutulta? Chernobyl. Chernobyl! Rogever! Rogever!
koskemaan jäähdytyksen asetuksiin. Niin! No kyllä, herra kapteeni. Mä luulin, että se oli mun huoneen ilmastointi. Siellä oli kylmää. Jakov, jonain päivänä minä vielä. Te olette nyt vankeja, ja te teette niin kuin minä sanon, tai alkaa sattua! Onko tää joku vallankumous? Joo, voisihan sitä niinkin sanoa. Viimeinkin! Uusi Neuvostoliitto on syntymässä! Kansamme vapautuu kapitalismin ikeen alta! Hurraa! Mitä helvettiä? Eikö ne nyt pistäkään vastaan? Ehkä teidän kannattaisi leikkiä mukana. Niin, mä oon keisari Pirkia. Me rakennetaan täällä Tatsaniassa uusi alus, joka aloittaa uuden mahtavan imperiumin. Hurraa! Хорошо! Siitä se sitten lähti käyntiin. Tutkimuslaitosta ympäröivästä Sanistanian kylästä löytyi riittävästi tilaa ja työvoimaa P-liiton perustamiseen. Info sai johtaa meidän uuden lippulaivan rakennustöitä, mulla kun oli parempaa tekemistä. Mä annoin selvät ohjeet, että aluksen pitää olla valmis 6 kuukaudessa. Mutta ne tunarit onnistu tuhlaamaan vuosia mun kallista aikaani. Mä kuitenkin käytin luppoja hyödyllisesti. Johtajan pitää olla karismaattinen hahmo, joten läskit sai lähteä. Reeni oli rankkaa, mutta mun päättäväisyydellä siitäkin selvittiin. Tila heti. Electroforce Pad Duer. Vain 5999 ruplaa. Sinä saatana kestikin. Samaan aikaan neuvottelut Venäjän presidentin kanssa yhteisestä tulevaisuudesta olivat edenneet hyvin. Ilman vahvaa liittolaista mun suunnitelmista ei olisi tullut yhtään mitään. Sikällä uskomaton sisääntulo. Onko hauskaa tavata vihdoin? Milloin tässä tää sopimus, mistä puhuttiin? Прекрасно, люблю. Ja me katso tämä dokumentti pumaskan läpi. Se on хорошо. Se on just niin kuin me kaikki sovittiin. En mä jaksa katsoa tämän läpi. Mä voin allekirjoittaa tämän. Igor Kynä. Me teemme tästä maailmasta paremman paikan. Liittoutuminen Venäjän kanssa mahdollisti laajan sotavarustelun aloittamisen. Kalustoa alkoikin olla jo ihan kiitettävästi ja joukkojen koulutus eteni hyvin suunnitelmien mukaan. Vauhtia! Ei tästä muuten mitään tuu! Kun mä autat, ei se tuu yhtään mitään! Hetki, jota mä olin odottanut kaikista hartaimmin, koitti lopulta. Armeijamme alkoi olla iskukunnossa ja oli vihdoin aika paljastaa maailmalle meidän valttikorttimme, P-liiton lippulaiva CPP Potkustart. Keisari komentosillalla! Hyvän näköistä.
Taktisesta puuttuu edelleen tuoli. Emmehän haluaisi massiivisten reisilihastesi surkastumaan. Ollaanko valmiita lähtöön? Kyllä, sir. Tehotaso 96,3%. Eiköhän lähteä valloittaa maailma. Vai oliko jollain vielä jotain kysyttävää? Siis tekö nyt olette se paljon puhuttu keisari Pirk? Joo, tässähän mä. Koko komeudessani. Just. Lähetään liikkeelle. Minä en taida olla enää Moskovassa. Tervetuloa CPP-potkustartille. Herra presidenttiä varmaan kiinnostaa nähdä, mihin tämä mun alus pystyy. Siellä on suuri kunnia. Ekaksi käydään näyttää Jenkelle tätä meidän uutta alusta. Täyskieroutuminen! Nyt! Ja helvetti täällä nyt taas maksaa! Ei lujaa venäläistä laaksoa. Antimateriaalikaasun epäpuhtauksien vuoksi moottoreiden teho riittää ainoastaan kieroutumiskerroin 2 saavuttamiseen. Worf, otas toi häkkyrä tähtäimiin. Katsotaan nyt edes toimiiko aseet. Mutta valopallona ja tuikkusäteillä. Se ei ollut vain amerikkalainen, vaan siihen käytettiin miljardeja ruplia. Elaa nyt, pappa. Me rakennetaan uusi parempi tilalle. P-liiton propagandatoimisto esittää Voitosta voittoon. 3. vuosituhat aukeni maailmaan, jossa työttömyys, nälänhätä ja taudit raiskasivat ihmiskuntaa säälimättä. Suurvaltojen johtajat puhuivat vapaudesta, mutta riistivät imeväiset äitiensä rinnoilta taistelemaan merkityksettömissä sodissaan. Mutta sorrettujen riveistä nousi sankari, joka löysi paikkansa äiti Venäjän vahvasta sylistä. Kuin liekehtivät soihdut seisoivat keisari Pirk ja presidentti Uljanov rintarinnan valaisten tiemme kohti uutta maailmanjärjestystä. Matka oli pitkä, mutta uurastimme väsymättä ja todistimme, että mikään ei ole mahdotonta. Kansamme oli valmis ihmiskunnan viimeiseen taistoon. Isänmaan sankarit johdattivat suurenmoisen armeijamme vapauttamaan pohjoiset veljeskansamme sorron yöstä. Yhdessä Venäjän urheat miehet ja tulevaisuuden teknologia muodostivat voittamattoman rintaman, jonka edessä vanha maailma olisi vapiseva.
Keisari Pirkin oveluuden edessä vihollinen oli voimaton ja taantumuksen kätyrit pyyhkäistiin sivuun uuden ihmiskunnan tieltä. Varman häviön edessä vallanpitäjät pakenivat ja tyhjenneissä kaupungeissa puhalsivat vapauden tuulet. Eurooppa ei kuitenkaan tarjonnut turvapaikkaa riistäjille. Voitokkaana armeijamme marssi eteenpäin kohti parempaa maailmaa, ja miljoonien saappaiden jyly kaikui yli merten ja vuorien, vavisuttaen vihollistemme maita ukkosen lailla. Pian joukkomme iskivät vaarnansa vanhan mantereen sydämeen. Kun Eurooppa oli vapaa, kansojen katseet kääntyivät kohti vanhan maailman suurta saatanaa, Amerikan Yhdysvaltoja. Epätoivoissaan he kylvivät taivaat täyteen kuolemaa, joka koitui heidän omaksi kohtalokseen. Vanhan pedon aika oli koittanut. Raudan ja miesvoiman keinoin opetimme heille, mitä todellinen vapaus tarkoitti. Aika oli viimein kypsä uudelle uljaalle imperiumille. P-liitto oli syntynyt. Se on se. Mitä? Mikä se? Mitä sä tarttu muuhun kiinni? Mä olen sun presidentti! Väistä irti se! Sinä senkin käärme. Sä olet petturi. Sä olet styranki. Meillä on sopimus. Sä olet Versavits. Ei, älkää ampuko. Älkää ampuko. Ei, älkää ampuko. Muusta tuli sitten maailman yksinvaltias, keisari. Yhdistyneen ihmiskunnan kaikki resorit suunnattiin P-liiton sotalaivojen rakentamiseen. Pitäähän niitä laivoja olla, ettei kaiken maailman kurttunaamat ulkoavaruudesta pääse hyppiin silmille. Vaikka mä tein kaiken ihmiskunnan eteen, silti kiitosta ei herunut. Kansa vaan kehtas valittaa ihan mitättömistä pikkuongelmista, kuten ylikansotuksesta, nälänhädästä ja muusta turhasta. Mitä te oikein siellä melskaatte? Painukaa helvetti mun pialta, että tulee valotaulaan niskaa! Mä ajattelin sitten, että ongelmat saatais ratkaistua laajentamalla P-liitto muille planeetoille. No nämä meidän alukset vaan oli sen verran alkeellisia, ettei niillä kovin pitkälle päässyt. Läheltä taas ei löytynyt asutuskelpoisia planeettoja. Kyllähän me paria kokeiltiin, mutta ne tulokset jäi vähän laihoiksi. CPP Kalinka oli mahdollisimman halvalla kyetty romu, jonka tehtävä oli partioida takapajuisempia sektoreita pari vuotta, tai kunnes se ruostuu puhki. Kapteeni oli tietysti valittu tehtävää silmällä pitäen. Kapteeni Sergei Fukov CPP Kalinkalta tunnistamattomalle alukselle. Ilmoittautukaa! Sir, keisari Pirkin 3. direktiivi. Kaikki vastaan tulevat ei-P-liiton alukset on tuhottava välittömästi. Outoa. Heilasin aluksen juuri ennen räjähdystä. Sisällä oli yksi elollinen. Ihminen. Mutta miten yhden hengen alus voi olla näin kaukana maasta? En mä vaan tiedä. Soitetaan keisarille. No mitä? Me kohdattiin
kvadrantissa. Häh? No siinä oli ihminen kyvissä, mutta me tuhottiin se. Onks sä helvetin äljyryssä mennyt ampuu omias? Sota-oikeudessa nähdä. Ai saatana. Kuka helvetti sut meni palkkaa? No sä! Mutta ei se ollut P-liiton alus. No selitä infolla, mulla on saippua silmässä. Tästä voi mennä näkökin. Kuka saatana jätti saippua lattialle? No mitä? Meillä oli sovittu palaveri kello 2, sir. Eikö sun hiton viisastelijan mieleen tule, että se on 2 iltapäivällä? Ette ilmaisseet itseänne riittävän selkeästi, sir. Joka tapauksessa asiani koskee kapteeni Fakovin raporttia. No mitä siitä? Analysoin heidän kohtaamansa aluksen mahdolliset reitit, ja ottaen huomioon aluksen koon, ainoa mahdollinen johtopäätös on, että aluksen alkuperä on lähellä Matterhornin toista päätä. Niin, koitasitko päästä asiaan? Koska alus ei kuulunut P-laivastoon, tästä voidaan päätellä, että Matterhornin takana on meille toistaiseksi tuntematon ihmissivilisaatio. Ottaen huomioon oman hankalan tilanteen... Me voidaan valata niiden planeetat! Ajattelin kyllä ehdottaa kehitysavun pyytämistä. Joo, mutta sä et sitä päätä. Laivasto taistelu valmiiksi. P-liiton kapteenit. Teidät on kutsuttu tänne yhdestä syystä. Meillä on syytä uskoa, että tämän Matterhornin takana on ihan mukavasti elintilaa. Ja me otetaan se vaikka väkisin, jos on tarvetta. Teille on jaettu paperinivaskat, josta näkyy teidän tehtävä. Ei mulla mitään papereita oo. Fako! Jos sä vielä kerrankin keskeytät, mä lähetään sut kuuran taas peräkympin lattiaan. Sä istut niitten päällä. Me käytetään tähän tehtävään kaikki saatavilla olevat alukset. Varaa epäonnistumisen ei ole. Siksi mä lähden henkilökohtaisesti johtaan tätä tehtävää. Ja se niistä voiton mahdollisuuksista sitten. Lähtö huomenna kello 6. Onko kysyttävää? Morjes. Suurlähettiläs Flus. Tervetuloa Babel 13. Kyllä. Emme odottaneet teitä vielä viikkoa. Niin. Saanko kysyä? Kyllä. Ei mitään. Noniin. Aha, anteeksi häiriö. Tuli vähän huonoja uutisia. Tässä on aseman turvallisuuspäällikkö Mihail Karikrandi. Vähän
vähän ryhtiä siihen asentoon. Tämä on tärkeä vieras. Tää ei tosissaan sössötä. Luutnantti Kehveli oli viime yönä varastanut kännipäissään tähtiflurria ja lähtenyt huviailulle. Mitä? Miksi et estänyt häntä? No kun oli niin käynyt nukkuun siinä jo, siinä vaiheessa. No, missäs Kehveli nyt sitten on? No siinäpä se. Ei ollut tullut aamuun mennessä, niin mä lähetin etsintäpartion sen perään. Ne ei löytänyt mitään muuta kuin tää. Voi hyvä Jumala. Häh? Muukalaiset ovat muuttaneet Kehvelin suolakiteeksi. Joo niin. Tää on datakristalli. Luutnantti Kehvelin aluksen tallentimesta, tiedätkö? Suolakiteeksi. Huuda mun arvonimeä! Mistä pirusta tuo alus tuli? En tiedä. Tää helvetin rumasa on ainakin. Voisiko tämä tarkoittaa? Mitä? Miniparien ennustukset käyvät toteen. Suuri pimeys tulee. Ja me kaikki kuolemme. Nyt tiisistä. Se yksi heidät tuhoon syöksi ja pimeyteen kahlit. Se on mäkin lukenut sen kirjan, mutta eikö se nyt palata taas todellisuuteen, Jouko? Kutiavaa nenää tulee kaivaa. Siinäs kuulit, Mihail. Meidän pitää luottaa vaistoihimme, sillä ne ohjasivat esi-isiämme vuosituhansia sitten. Ivanovitsa, tarvitsemme apujoukkoja. Pyydän maakupaa lähettämään kaikki lähisektorien alukset luoksemme. Kyllä, sir. Minulla on paha tunne tästä. Tässä se tapahtuu. Eiköhän pistetä toimeksi. Fako, sä meet ekana. Keisari, mehän emme tiedä selviääkö tähtialus matkasta tuon materiaalin läpi. Just siksi Fako menee ekana. Ai joo! Kiitti! Viesti Kalinkaalta. Kaikki kunnossa. Nostakaa kimmotilaatat ja virittäkää aseet. Mennään perässä. Kompensoin taittamalla Hindenburg-vakaimet ionikentän suuntaisesti. Kvartonikristalleista pitäisi saada oikea värähtelytaajuuslukema juurikin nyt. Joo, miten vaan. Sir, tunnistamattomia aluksia näkyvissä. Telkkari. Ne katos. No ei täällä mansikkahillossa ainakaan mitään planeettoja ole. Alukset ilmeisesti aktivoivat jonkinlaisen paikallisen kieroutuman avaruudessa. Pystymme jäljittelemään niiden lähettämää energiapurkausta, jonka pitäisi avata toinen vastaava Jos kieroutuma. tekisit sen vaan, etkä selittäisi. Ruori, seurataan niitä.
Siinä tulivat viimeiset vahvistusjoukot. Nyt voimme... Hyppyportti aukeaa. Aluksia tulee läpi. Kuinka monta? 40. Tyyppi. Tuntematon. Helvetti. Jos olisin tämänkin tiennyt, kun otin aseman komennon vastaan. Olisin tietenkin ottanut sen vastaan entistä suuremmalla innolla. Tämän aseman tarkoitus on turvata rauhaa. Ja vaikka meidän täytyisi tappaa jokainen älyllinen olio tässä galaksissa, rauhan me turvaamme. Tämä tuskin on oikea aika pitää puhetta. Tämä on periaatteen kysymys. Minun oikeuteni on pitää puhe, ja vannon kautta kiven ja kannon, että kukaan, ei kukaan, vie sitä oikeutta minulta. Ei vihollislaivasto, eikä varsinkaan joku katkeroitunut komentaja, jonka uran huipennus on ärjyä roskalusten kapteeneja, jotka yrittävät telakoitua invapaikoille! Tuliko selväksi? Sir, meitä kutsutaan. No, pistä telkkariin. Babcom. Cybercool connections with pride. Täällä kapteeni Sheripai, Babel 13. Olkaa hyvä ja ilmoittautukaa. Nuohan näyttävät aivan ihmisiltä. Täällä keisari Pirk, P-liiton ylijohtaja. Hei Info. Toihan on joku avaruusasema. Entäs toi planeetta, onko se asutuskelpoinen? Keilajien mukaan ei, sir. Niinpä tietenkin. Ei ihan moikkaa vaan tultiin, kun satuttiin tuossa lähellä pyöriskelee. Tällä laivastolla, niin. Missäs päin te ootte muuten kotoisin? Tämä asema on puolueetonta aluetta. Meillä on kävijöitä minibaarista, Kentakista, Narskusta, reunaperiferioista ja tietenkin maasta. Eihän me olla täällä aikaisemmin käyty. Keisari, otaksun, että olemme tulleet jonkinlaiseen oman maailmamme peiliulottuvuuteen. Historia täällä on johtanut toisenlaiseen kehitykseen, mutta osa elementeistä on tuttuja. Tiedätkö missä niiden maapallo on? Teoriassa kyllä. Olettaen, että tähtien suhteelliset sijainnit ovat samat kuin tietokoneemme tuntemat. Toinen maapallo. No sehän me vallataan. Varmistetaan Matteröörin tääpää. Tuskin ton pötkylän tuhoamassa kauaa menee. Keisari! Yhteys on vielä auki. Kyllä mä sen tiedän. Sinä päivänä, kun liityin armeijaan, isäni sanoi minulle, poikani, sinua ei ole siunattu suurilla älynlahjoilla, etkä tuolla naamalla saa rikasta emäntääkään, mutta sinä olet ihminen. Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinä olet jälleen tuleva. Joten osoita vähän isän maallisuutta ja kömmit pois sieltä sängyn alta. Ettei minun tarvitse hävetä silmiä päästä. Tilanne. Pystytäänkö me voittaa noin? Ottaen huomioon, että meillä on kimmotilaatit ja heillä ei, meidän on mahdollista. Kyllä vai ei? Kyllä. Maa tarvitsee sinua tänään. Pysäytä valopallo etäisyydelle ja pistä viestiä eteenpäin lopulle minähän laivasta. kömmin pois sieltä sängyn alta ja annoin lääkärin ottaa sen verinäytteen. Piru vie! Maa tarvitsee minua taas tänään. Avataan tuli valopallolla Maksimi kantamalta. Käsken laivastoon valkkaa maalit ja odottaa mun merkkiä. Ja olen varma, että jokainen mies, jokainen nainen ja jokainen lapsi tällä asemalla tuntee samoin. Te tulette valtaamaan maan ainoastaan meidän kuolleiden ruumiidemme yli. Tietäkää, että saatte maksaa kalliin hinnan jokaisesta desilitrasta meidän avaruuttamme. Me hyökkäämme kimppunen vaikka kivin ja kepein. Ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppunen paljain käsin. Rajapimeyttä vastaan vedetään tähän.
vaikka se veisi 1000 vuotta. Syö valopalloja. Pimeys laskeutuu. Tulta. Me seisomme majakkana yössä. Toisesta ulottuvuudesta tulleiden hippien edessä. Mitä hittoa? Sulkekaa läjäsovet! Aktivoikaa puolustusverkko! Hyvä puhe, sir. Väkkamon ilmoittaa. Amiga-luokan hävittäjät ovat saavuttaneet optimaalisen tulitusetäisyyden. Käske niiden keskittyä raskaimpiin aluksiin. Ensimmäisen laukauksen täytyy näyttää, että olemme tosissamme. Tulta! Osama lävisti lautasessa! Kohden vaunuita kaikille tanssille! Mitä helvet? Missä kirmotin laatat on? Kiehtovaa. Ikään kuin luonnonlait eivät pätisi tästä ulottuvuudesta. Laattamme eivät edes rekisteröineet läpäisevää energiaa. Hei, perkele! Juo simuttiset, meillä on aikoinen reikä runkossa. Kaasu tuppaa joka tuutista. Se vielä menis mukka tää kaffekettinkin prakaa. Tällä menetä toivorikkaalta millään tavalla. Hiukan reteen ja lumpuu jostain, niin kyllä tää reidas se saadaan. 2 tuntia mä siihen tarvitsen. 2 minuuttia! Peräännytään kauemmaksi! Kuka? Suojatkaa mua! Keisari, huomasin juuri, että meillä on enää 3 valopalloa varastoissamme. Teen virallisen valituksen alukseni alivarustelusta. Loppuu sen Arina. Täti on hyvä vaan ja käyttää tuikuttia. Väkkamon kohtaa ylivoimaista vastarintaa. Emmekä mekään kestä tätä menoa enää pitkään. Helvetti. Ei hyvältä näytä. Pelkääpä, että meillä on enää vain yksi vaihtoehto jäljellä. Kai tarkoita. Kyllä. Meidän on pelattava aikaa. Minä pidän puheen. Avatkaa yhteys vihollisen johtoalukseen. Hetkinen. Asemalta soitetaan. Saanen huomauttaa, että mikäli Sheripai aikoo anella henkensä puolesta, nauhoite siitä olisi mitä parhainta propagandamateriaalia. No pistä sitten, jos se sulla on kerta niin tärkeet. Babel 13 antautuu.
Älkää ampuko. Täällä on yli 400 000 siviiliä. Mua teen siviili kiinnosta. Niitä ne on joka paikka täynnä. Mitä hittoa mä teen tommosella valmiiksi täyteen ahdetulla romuasemalla? Voisitte vaikka tuoda miehistönne lomailemaan hetkeksi. Meillä on täällä kattavat virkistysmahdollisuudet. Lisäksi voisitte vaikka korjata laivastoa. Ei nää mitään korjausta tartti. Ja miehistä voi pitää lomaa sitten, kun ollaan valattu teidän maa. Lisäksi saisit viedä henkilökohtaisesti Ivanovitsan neitsyyden. Mitä? Jaa. Täytyypäs vielä vähän harkita. Heittäkää asenne ilmalukosta sillä väliin. Tuon on ilmiselvä ansa! No ei ne meille mitään maha, kun otetaan pari kelkallista turvamiehiä vakuudeksi. Ja miehistäkin kaipaa ihan selkeästi lomaa. Ja kyllä näitä laivojakin nyt vähän vois korjata. Niinpä tietenkin. Okei, Serripai, me hyväksytään teidän antautuminen. Pavel 13 on nyt virallisesti osa P-liittoa. Nimeltään Virkin suuruuden ylistyksen asema. Ja jos te kuulette jotain, tulee noutoja! Pirk ulos. Bob, soitas kaikki toimintakuntoiset turvamiehet kokoon kelkkatalliin. Sä ja Info jäätte tänne potkustartille. Kaiken varalta. Jos ne yrittää kusettaa, ampukaa asema paskaksi! Tai vasta sitten kun mä oon päässyt ulos sieltä. Keisarin raapustus. Hällä väliä mikä kuuaika. P-liitto murskas Paapelin pellejen naurettavan laivaston kevyesti. Ja nyt niiden tukikohta on mun armoilla. Otetaan tää asema hallintaamme ja vietetään siellä vähän aikaa ennen kuin lähdetään valtaan niiden maapalloon. Miehistö saa vähän levätä ja taitaa siellä mullekin olla jotain tarjolla. Käy päälle, hiikari! Keisarillinen kelkkakunta vaatii välittömästi laskeutumislupaa. Laskeutumislupa myönnetty Hangari 1. Tervetuloa asemallenne. Ei jumalauta. Tää homma vaikuttaa vähän liian helpolta. Niinpä. Hei poju, kai sulla on henkivakuutukset kunnossa? Kunni. Mä tunnen mun ytimissäni, että me ei palata tältä reissulta. Tää niin paha keikka voi olla. Ja ei vai? Kuule, viimeis kun piti olla helppo keikka, niin mun kaverit Lihamuuri ja Suojakerroin, ne jäi sille tielle. Ja se japanilainen jätkä, Kamikatse, se ei varmaan kävele enää ikinä. Ja sen lisäksi oli vielä... Hiljaa! Te laskette miehistön moreenia! Kaikki valmiina? Ja mitäs hittoa te oikein virnuilette? Sherry saa kyllä vielä maksaa tästä. Mennään. Misäs Seripaio? Hän ei kestänyt häviötä, vaan ampui itseään vaihekorventimella päähän 3 kertaa. Voin näyttää teille ruumiin, jos tahdotte tarkistaa. No ei halua. Mutta sähän voisit esitellä tätä asemaa, kun tää kerta on nyt mu. Kyllä, sir. Mitä haluaisitte nähdä ensimmäiseksi? No jos aloitettais vaikka sun makuuhuoneesta, kun se Seripaimeni lupailee kaikkea kivaa. Kyllä, sir. Täällä keisari Pirk. Kaikki miehistön jäsenet, joilla on parillinen rekisterinumero aluksessaan, voi tulla lomaileen tänne asemalle.
Niin. Ja muisten ei saa tulla häiritseen seuraavaan tuntiin. Mennään siihen. Verisen huolet. Saatte huutaa. Paljon koneeseen! Kokonaan. Lyö alas ympäri, katkaise köysi. Poistu kaikki muutkin sen kajoisin. Miksi sä löysin? Tanssi kun taidot, rajoja soitan. Oh, baby. Yeah. Give it to me, baby. Come to Papa. Yeah. Give it to me, baby. Suck it to me, suck it to me. Mama, baby. Yeah. Do it slowly. Olenko minä sinun ensimmäisesi? Ei jumalata naisia ollut. Vaikka kuinka monta hommaa. Keisari. Yes! Keilaajien pitäisi nyt olla oikein kalibroitu tämän ulottuvuuden havainnoimiseen. Kiintoisaa. Keilaimet havaitsivatkin heti energiajälkiä hyppyportin takaisesta hyperavaruudessa. Suoritan hieman hienosäätöä. Hetkinen, mikä toi oikein on? Ei tää näytön säästää vaan. Sir! Sir! Jumalauta, tää on ansa! Hyvä huomio. Eskavaattorin täydennysjoukot ovat saapuneet. Iltaa, komentaja. Fester. Olimme juuri koeajamassa maan uutta lippulaivaa, kun kuulimme pikku ongelmistanne ja päätimme ojentaa auttavan käteemme hetkeksi. Missäs kapteeni Gideon on? Hän voi hieman heikosti, joten hänen täytyy jättää alus minun komentooni. Enpä olisi koskaan uskonut tätä sanovani, mutta mukava nähdä naamasi. Potkitaan nuo paskiaiset pois tästä galaksista. Täällä kapteeni Joni K. Sherifai. Huhut kuolemastani ovat suuresti liioiteltuja. Ai saatana. Tästä hetkestä lähtien valtaamme asemamme takaisin näiltä kylmäverisiltä sortajilta. Baatelin miehet. Tarttukaa aseisiinne ja puolustakaa sitä, mikä on oikeutetusti meidän. Ruskeasektori! Marsch! Sikalaan! Julistan kaikki peiliton jäsenet pidätetyiksi maasotalain pykälän 62 mukaan. Älkää päästäkö heitä poistumaan asemalta. Vahvistusjoukkomme hoitavat heidän laivastansa. Kaikille niille peiliton jäsenille, jotka antautuvat ilman vastarintaa, lupaan oikeudenmukaisen sota-oikeudenkäynnin ja nopean teloituksen. Aseman takana on parkkerattu alus rekisterinumerolla Z-Emeli X514 Inva paikalle. Pyydetään siirtämään mahdollisimman nopeasti.
Aktivoikaa puolustusverkko ja avatkaa tuli. Kunniattomat petturit! Minä sanon, että se oli ansa! Armattoman teidät! Vastamaan! Hillitse itsesi, apinamies. Keisari ja puolet alustemme miehistöistä on edelleen asemalla. No sitten ainakin tuhoamme niiden alukset! Potkustat laivastolle! Suunnatkaa valopalot ja valmistautukaa tulittamaan kohteeseen! Uskoakseni komento jätettiin minulle. Potkustat laivastolle. Unohtakaa äskeinen komento. Suunnatkaa valopallot hyökkääviin vihollisaluksiin ja tulittakaa merkistäni. Laivasto ilmoittaa, että valopallot ovat käytännössä loppu. Siinä tapauksessa etenemme täydellä tuuppausvoimalla tuikutusetäisyydelle. Tappiomme tuskin nousevat yli 68,4%. Ehkä tänään on ihan kohtuullinen päivä kuolla. Ei perkele! Mä hoidan tän! Otat ihmisraunio! Älä mene! Se on kohtaloni! Kyllähän sodassa ihmisiä kuolee. Keisari Pirk, käskekää miehiänne heti laskemaan aseensa, niin takaan kaikille antautuneille reilun sotaoikeudenkäynnin. Pelitto ei antanut koskaan! Sitä paitsi mä hukkasin mun kommunikaattorini. Ivanovitsa, ottakaa yhteys vihollislaivastoon ja kertokaa, että olemme vanginneet heidän keisarinsa. Mahdotonta, sir. Viimeisin osuma vaurioitti kommunikaatiojärjestelmäämme. Noniin, musta ei enää mitään hyötyä teille. Voinko mä lähteä menee? Tulikantava saavutettu! Tuli vapaa. Liittyessäni armeijaan minä vannoin puolustavani maata kaikkia sen vihollisia vastaan. Yhtenäistä maata olen puolustanut niin Marsin nälkityviä kapinallisia kuin minibaarien laivastoja vastaan. Kaiken sen olen tehnyt suojellakseni yhtenäistä maata. Yhtenäistä ihmiskuntaa! Hyvä on. Jos sinulla on noin kiire kuolla. Keisari Pirk, maan sotalain pykälä 42 perusteella tuomitsen teidät kuolemaan rikoksistanne ihmiskuntaa vastaan. Teloitus tapahtuu välittömästi 5 päähän suljetulla plasmapallerolla. No enemmän millään pahalla! Saataisiin sen puhees pitää! Valmiina! Tähdätkää! Turkanen! Eikö näitä kattorakenteita olisi voinut tukea kunnolla? Saku! Kostan puolestasi! Joo. Kauhea puru jonkun turvamiehen kuolemassa. Menkää pojat, minä suojaan!
Menossa jonnekin, keisari. Nyt on kattorakenteet! Täällä on muutenkin ihan romu tää asema. Ees turbohissejä! Liikunta tekee sinulle vain hyvää! Ihan liikuntaa. Eiks teillä mukaan TV-soppi? Sieltä mäkin tän tilasin ja hyvin lähti läski. Tule siis sieltä! Ota sissiä! No! Mikä tähän nyt taas tuli? Moi Fagerholm. Mulla on patterit loppu. Hoidetaan tämä sitten reilusti. Mies miestä vastaan. Älä nyt itke siinä! Neiti! Ylös sieltä! Sun puolesta! No niin, keisari. Peli on pelattu. Ymmärrä tämä, Pirk. Sota on sotaa. Sen me sotilaana molemmat tiedämme paremmin kuin kukaan. Mutta siinä vaiheessa, kun kylmäverisesti murhasit ystäväni, tämä muuttui henkilökohtaiseksi. Aion katsoa, että kuolet hitaasti ja ehdit tarkoin katua tekosi jokaista yksityiskohtaa. Ei kannattais pitää noin pitkiä kengännauhoja. Piilolinssini! Löytyy. Korvamies hangariin! Haukkis! Piilasmaali eliminoitu. Siirrytään seuraavaan kohteeseen. Potkustartille! Potkustartille! Sir, me kuulemme kyllä. Ai hyvä. Mä oon täällä kelkassa, tulkaa noukkiin mut niin pian kuin mahdollista. Ja hito rockikset oli järjestänyt mulle ansaa. No ihan tosi kans, sir. Mutta ei ne mun oveluudelle mitään mahtanut. Mä... Tulkaa nyt hitonäkkiötä nyt pelastaa! Kurssi kohti keisarin kelkkaa. Hetki! Hoidan tämän yhden hävittäjän tästä ensin. Komentaja, kyseessä on keisarillinen hätäkutsu. Lähdemme välittömästi. Sä on se juuri nyt tähtäimessä. Tämä hoituu hetkessä. En tiedä, mikä teillä on käytäntö apinoiden planeetalla, mutta P-liitossa totellaan ylempää upseeria. No nyt riitti se häiritseminen, magneettiaivo. Was ist los da? Toisin kuin ehkä kuvittelitte, videoiden kaukosäätimen stop-näppäin ei vaikuta toimintaan. Ja nyt toivottavasti voimme lähteä keisarin avuksi. Heidän laivastolle. Joko miehistönne ovat palanneet pikku lomamatkaltaan. Ai perse! Kiertäkää vihollisen sivustaan. Mä haluan nuo raskaat hävittäjät pois pelistä nyt! Heti! Oi torstai.
Missäs te muuten viivyitte? Mä meinasin kuolla siellä! Tulimme niin pian kuin pystyimme. Komitea Dwarfin toiminnan tehokkuuden rajoissa. Sotia ei voiteta väistelemällä taisteluja. Riittää jo toi surkee Plingoni vilovosointi. Tilanneraportti. Olemme menettäneet 23 alusta, toimintakuntoisia edelleen 14. Vihollisen vahvistusjoukot tekevät kiivasta vastarintaa. Lisäksi tuikkusateemme eivät läpäise pääristeilijän kehittyneempää panssarointia. Mitä hittoa? Taskulampujako nämä meidän tuikuttimet sitten on vai? Valopallot tuntuvat tehoavan paremmin. Mutta niitä on potkustartilla jäljellä enää 9. Pistetään kaikki kerralla, eiköhän se siitä. Ja Wolf, tää on tärkeä kuti, joten mä otan asekontrollin. Sir, en kyllä suosittelisi. Ehkä sulle tää etäisyys on vähän liikaa, mutta mulle tää ei oo temppu eikä mikään. Tietokone, asejärjestelmien käsivaraohjaus. Lastenleikkiä tää on. Tunari. Mutta kun se oli tähtäimessä. Tehän näitte. Sir, ettekö ole koskaan kuullut ennakon ottamisesta? Ennakon! Eikö nää helvetin tietokoneet osaa ottaa ennakkoa mun puolesta? Kun se on sinne tähtäimessä, niin silloin pitää myös asua! Ai! Lasten leikkiä tosiaan. No et oo sittenkään osunut senkin saatana No mene suihkuun siitä haisemasta! Plingerissoturit eivät käy suihkussa! Sir, äskeinen hyökkäys olisi osuessaan aiheuttanut meille raskaita tappioita. Vihollisen komentaus saattaa olla suuri uhka meille. No, hyökkäys on paras puolustus. Tehkää sille jotain. Lukitkaa kohteeksi potkustartti. Valmistakaa päätykki. Pohjavaurioita Styrpurin runkorakenteisiin! Joo, ammun nyt vaan! Vihollisristeilijä kohdistaa päätykkiään meihin. No tehkää niitä teidän väistökeliikkeitänne sitten. Väistökeliike Virp 7. Maakerhunin mansika! Takoon ja vauhdilla! Käyttövoiman palautumiseen 40 sekuntia aikaa. Olisipa mukava päästä katsomaan, mitä tämän aluksen päätykin suunnittelija on ajatellut. Arvioni mukaan vihollisen pääristeilijä pystyy tulittamaan uudestaan 7,3 sekunnin kuluttua. Saasta. No nyt mä keksin. Mennään tonne aseman taakse piiloon. Sinne ne ei ainakaan uskalla ampua. Vihdoinkin. Ja missä onkaan ystävämme potkustarttia? En tiedä, sir. Maalitietokone puuttuisi sähkökatkoksen yhteydessä, joten menetimme lukituksen. Mutta saa sen kyllä jäljitettyä ihan tuota pikaa. Hetki vain. Kapteenin raapustus. Kärsimme raskaita vaurioita Hämykannen ohjauspiireihin ja vetäydymme suorittaan korjauksia. Suurin osa miehistöstä oli taistelun alkaessa Hämykannella viettämässä vodkaryyppäjäisiä ja nyt se ovi on juuttunut kiinni. Luutnantti Makarov, miten korjaukset edistyy? Eiköhän me se ovi saada auki 10 minuutin sisään, sir. Ei mitään kiirettä.
Taistelu näkyy jatkuvan vielä. Niin! Tää on kylmää! Ai! Oi perkele! Pojat, ei! Keilaajien mukaan Kalinkalla on edelleen 20 valopalloa jäljellä. Mitä se raukkamainen laukkurissa on taas mennyt säästelee? Rauhallisesti, sir. Jos vain pyydämme kapteeni Fakovia toimittamaan valopallot potkustartille, niin meidän on mahdollista päästä tarpeeksi lähelle. Ja ampua sen murusiksi! Tosin minä voisin hoitaa tähtäämisen tästä. Epäs! Mä tää hoida. Arvon keisari taisi viime kerralla repäistä ilotikkuunsa irti. Ammu sitten, mutta katokin, että osut. Avatkaas yhteys Fakoviin. Terve! Mitä sä oot mennyt tekee? Eihän teihin osunut kertaakaan ja alus ihan paskana. No, meillä on vähän teknisiä ongelmia. Nyt raahat sen Kalinkan tänne ja lastat kaikki valopallot, mitä sinulla on, kelkkaan. Ja tuot ne tänne potkustartille. Mitä? Tää yhteys pätkii! Lähetä koko patteri tänne vaan. Ja pakkaakin ne kunnolla, ettei ne pääse lumeneen matkalla. Okei. Sir, vihollislaivasta pakottaa aluksemme ahtaalle. Tulisiko meidän vetäytyä ja ryhmittäytyä uudelleen? Ei. Joko olette paikallistaneet potkustartin? Kyllä, sir. Se on aivan Babel 13 läheisyydessä. Mutta aluksemme... Osaavat kyllä huolehtia itsestään. Me tuhoamme potkustartin. Aistin, että nämä selkärangattomat nilviäiset taistelevat ainoastaan, koska he pelkäävät keisaria. Johtoaluksen menetys murskaa vihollisen taistelutahdon ja varmistaa voittomme. Sir, valopalloputkeen lataajamestari kutsuu. Keisari, saimme juuri Kalinkan lähetyksen kelkkatallista. No, oli helvetti jo aikakin. Mitä näillä pitäisi tehdä? Mitä sä luulet, Mansikaivo? Tunge ne sinne valopalloputkiin! Jäylä valopallolähtäjä. Mitähän mä näille valopalloille oikein tee? Tungeni varmaan tyynyn alle piiloin, joo. En kyllä enää ikinä hankin miehistöä Venäjältä. Kaikki on valmista suunnitelmamme toteuttamista varten. Ohjakkaa meidät näkyviin. Sir, potkustartti poistuu juuri Babel 13 suojista. Ja on tulossa suoraan meitä kohti. Keisari Pirk täällä. Onks jotain sanottavaa ennen kuin me räimitään teidät palasiksi? Keisari. Vihdoinkin tapaamme. Ikävä tuottaa pettymys, mutta hyökkäyksenne herättää minussa lähinnä säälin tunteita. No katsotaan kuka näyttää säälittävältä 20 valopallon jälkeen. Valmiina kieroutumisajoon. Tekevät tämän hieman liiankin helpoksi, mutta toisaalta ei pidä katsoa laajahevosta suuhun. Kapteeni, jos saan pyytää. Valmistakaa päätykki. Kieroutumisajo. Nyt. Pirkin oveluus iski jälleen. Valopallot lukitettu komento sillalla. Sajonaana surkimuksen. Tulta! Jouko on äiti ja isoäiti.
sillalle! Käyttäen ammuksena 33 senttilitran olutpullolla täytettyjä valopalloja. No mitä? Mitä? Helvettiä! Nää sun valopallot oli olevinaan! Valopallot? Mitkä valopallot? Mä käskin sun lähettää kaikki valopallot tänne sekin aivokuollut kusipään neuvoston mutantte! Etpäs! Kaljapullojahan sä pyysit. Vihollinen vastaa tuleen. Väistäkää! Liian myöhäistä. Kärsimme äärimmäistä vahinkoa! Toinen kieroutumismoottori tuhoutui! Tuikkupankkien 3-11 kytkennät levisivät! Tekratokipalvelu meni konkurssiin! Hävyvälti on poissa linjalta! Kahvikäynti vaurioitui korjauskelvottomaksi! Älkää nyt tommosti pienimittäränätkö. Tää puulaakin kaatuu ihan just. Täällä on kieroutumissyrän halkeama ja antimateriaalikasvu joka läveessä. No korjaa se! Vastaan tulee! Sir, asejärjestelmät eivät toimi. Lisäksi potkustartin kieroutumissydän halkeaa 3,6 minuutin kuluttua. Ainakin toi Paskiainen lähtee mukaan. Törmäyskurssi. Säälittävä viimeinen yritys. Seuraava laukaus hoitaa heidät. Kapteeni! Valmistakaa päätä. Sir, en tiedä miten tämä on mahdollista, mutta Kalja näyttää syövyttäneen kaikki ohjainpiirit. Päätykki on käyttökelvoton. No, hyvä on. Tehdään tämä sitten vaikeammalla tavalla. Sekundääritykit, tulta! Ei tunnu metsä. Löylyä lisää. Olet ollut jalo vastustaja, mutta näethän itsekin, että olet jo hävinnyt. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa. Ja mä ainakin nauran noille sun ikisille nahkahanskoille. Ylimielinen itikka! Törmäysnopeus! Meillä on kuitenkin paljon enemmän massaa! No niin, Pako. Irrota impulssori ja väistä oikealle. Yes, sir! Keisari, tässä on nyt pikku ongelma. Saatanan tunari! Törmäykseen 26 sekuntia. Hetkinen! Mikäs tää on? Tää on se varasauva! Varasauva! Törmäykseen 2,1 sekuntia. Ei! Reykjavikissa tavataan. Voi paska.
Tilanne näyttää heikolta, Sir. Laivastomme on murskattu ja vihollinen ryhmittäytyy hyökkäykseen asemaa vastaan. Puolustusverkko on varmaankin aktivoitu. No se olisi aktivoitu, jos siitä olisi jotain jäljellä. Hei, kaverit. Kuinka menee? Oletko sinä? Humalassa! En. Mun totaalisen perseet olalla. En voi uskoa, että taas sorruit tuohon litkuun. No olenhan sentään kaikkien janoisten sankari. Aikamme legenda. No eipä sillä enää paljon väliä oo. Kohtaan ollaan kuitenkin kaikki vainaita. Täytyyhän tässä nyt jotain olla tehtävissä. Jep. Nimittäin viedä mahdollisimman monta neitä paskiaisia mukanamme. Aseman fuusioreaktori nimittäin alkaa olla ihan mukavan lämmin. Mitä? Mä kytkin ton automaattiäärityksen pois päältä. Ilotulitus alkanee joku vartin päästä. Tämähän on kapina! Mene heti kytkemään jäähdytys takaisin päälle. Hetkinen. Mikä taitaa olla oikeassa? Mitä muitakaan vaihtoehtoja tässä enää on? Taistelemme viimeiseen asti. Sir, meillä ei ole mitään millä taistella. Onpas! Miehiä, PPK:ta, nyrkit! Kun he yrittävät valloittaa aseman takaisin... Veikkaanpa, että edellisen kerran jälkeen keisari Pirkillä ei ole mitään aikomusta yrittää vallata asemaa. Eli yritetään pitää nuo nilkit mahdollisimman lähellä vielä vähän aikaa. Joo niin. Ota vähän rennommin. Haluatko Pau? Saatana petturit. Nyt tuli kyllä noutaja. Babel 13 antautuu ehdoitta. Ford! Pistä tuikut lämpiää. Haluaisin vaan antaa soturin neuvon toiselle. Eikö tänne kannattaisi tulla vähän lähemmäs ampumaan? Mietin nyt sitä energiahukkaa, kun säteinen joutuvat matkaamaan koko tämän välijäävän avaruuden halki. Hyvä idea. Info. Käskes laivastoon lähestyyn aivan aseman viereen ja lukittaa aseet. Keisari, vaikuttaisi siltä, että aseman fuusioreaktori lähestyy kriittistä massaa. Tää! Ne saatana lusmut yrittää taas kusettaa! Kukapa olisi uskonut. Täyskieroutumista kehii. Ei liiku! Sir, potkustartin räjähdys vaurioitti antimateriaalikaasukammiotamme. Menetämme energiaa, joten pystymme liikkumaan vain puolella tuuppausvoimalla. No se saa luvan riittää. Kaikki voima tuuppausmoottoreihin. Aine ja viestikäkää lopulle laivastolle kanssa. Yes, sir. Karlon seksipuhelin moi. Hei, nyt on kiire. Täällä on tosi kuumat paikat ja kohta räjähtää. Kaikkien pitää tulla perässä. Toi kuulostaa mukavalta. Mitä haluat väteen? Keisari käski vetäytyä ennen kuin poksahtaa. Pakov, mikä siinä maksaa? Ilmoititko sä sille laivastolle jo? Joo. Kapteeni Karlo vastas. Kuka helvetin Karlo? Reaktori saavuttaa kriittisen massan 38 sekunnin kuluttua. Äkkiä nyt sinne mansikkahillorööriin! Urhea keisarimme otti hatkat. Viestikää laivastolle. Kaikki alukset seuratkaa keisaria. Vihollislaivasta poistuu. Me selvisimme! Karigrandi, pysäytä se reaktori välittömästi! No, mä oon jo täällä päin.
pähkinä. Niin helvettiin mun laivasto jäi. Pako, eikö se viesti mennytkään perille? Ei, vauhtia! No niin, tämähän meni loistavasti. Ihan joka kertahan ei voi voittaa, Sir. Kysyks joku sulta jotain? Hei Info, missä hitossa miessä ollaan? Hetki vain, keisari. Kalibroin keilaajat oman ulottuvuutemme parametreilla. Mitä helvettiä? Ilmeisesti Materiaalin tämä pää on siirtynyt aika-avaruudesta. Väistäkää tuon planeettaa! Energiatasomme on liian alhainen tuuppausvamman käyttöön. Tärätkää mennä tuonne planeetalle! Energiaa riittää vain 3 henkilön sädetykseen. Selvä. Ilko, valmiina sädetykseen! Ei mitään hätää. Kyllä me tästä vielä selvitään. No niin, oiskohan pikkuhiljaa hyvä aika kertoa, missä helvetissä me ollaan? Havajilla, maassa. No missä kaikki hula-hula-tytöt ja surffarit on? Niropatti. Luullakseni 11 000 vuoden päässä tulevaisuudessa. Täh? Hypoteesini mukaan Materiööri johti meidät maan menneisyyteen, jääkaudelle. Jääkaudelle? No mitä helvettiä me nyt tehdään? Ehkä meidän kannattaisi ampua itsemme ennen kuin tuikuttimet jäätyvät. Mikäli siirryn virransäästötilaan, uskoisin säilyväni toimintakuntoisena 2000-luvun alkuun saakka, jolloin voisin estää lähtömme kohtalokkaalle valloitusretkelle. Ja silloin tätä kaikkea ei olisi koskaan tapahtunutkaan. Ja mä pelastun. Tavallaan.
mitä kirjoitan.